Robi rähmä, confirmed vittu ruuturri. Mut miksi nää on olemassa? Miksei nää voi vaikka kuolla, jos se syö noin? Hyi! Tässä vois heittää jonku, et kuinka syöpämäistä tää on, mutta syöpävitsit ovat menneisyydessä. Ebola-vitsit ovat nykyaikaa. Olet täynnä ebolaa. Vittu. Noniin, mä haluun... Miksei liisita voi olla niinku tälleen piirretty niinku kokonaan? Robi rähmä turrina. Perfect. Vittu homo paska. Ugu. Nice. Rape.